Toi on Inter Milano. Ton nimen mä en tiedä, enkä ton. Tää on Real Madridin joukkuekortti. Tää on Liverpool. Tän nimen mä en tiedä. Sitten tää on ihan sika hyvä. Tää on aika hyvä. Tää on Liverpoolista ihan sika hyvä. Tääkin on hyvä. Mut mun mielestä mä en tykkää tosta. Tosta mä en tykkää siitä. Tää on ihan sika hyvä. Tämmönen kortti. Ja viime videossa mä esittelin sen tän ja Haalandin ja Donnarumman. Ne on yhdessä mun lemppareista, paitsi toi. Ne. Ja toi on yksi lemppareista ja tämmönenkin. Tää on aika hieno mun eka tämmönen paitakortti. Lukaku! Tämä on Lukaku Inter Milanosta. Kun mullahan oli se Inter Milanon klubikorttikin.